Lämpimästi tervetuloa tämän illan Zinzinon tuotewebinaariin. Tämän illan aiheena on immuunipuolustus. Ja tämä on itse asiassa tässä ajassa äärimmäisen tärkeä asia sen lisäksi, että meillä on pitkä jakso ollut tässä erilaisia pandemioita, jotka ovat vaikuttaneet meidän terveyteen. Ja siksi immuunipuolustuksen merkitys on hirvittävän tärkeä. Ja täytyy sanoa, että aika monet ihmiset on herännyt tälle immuunipuolustuksen tärkeydelle. Ja mulla on ilo alkaa puhumaan, koska mulle tämä on tosi tärkeä asia. Ja tarkoittaa sitä, että mulle terveys ei ole itsestäänselvyys ollut koskaan. Mä oon sairastellut tosi paljon ihan lapsesta lähtien ja vasta tässä parinkymmenen viimeisen vuoden ajan, niin mä oon sitten tehnyt tästä vähän niin kuin elämän tehtävääkin. Mutta immunipuolustus on myös hyvin tärkeä osa meidän vuoden aikojen rytmiä, eli keväällä ja syksyllä. Koska silloin meidän ilmasto muuttuu niin paljon, että meidän kehot alkaa reagoimaan. Erilaiset ympäristöhaitat, eli parasiitit ja homeet ja tämän tyyppiset asiat myös altistaa meidän immunipuolustusta tai kuormittaa. Ja sen takia niin tämä aihe on tosi mielenkiintoinen ja mä jaan tämän näytön nyt, niin päästään heti asiaan. Jahka mä saan tämän nyt täältä auki. Eiköhän se sieltä... Noin. Eli immuunipuolustuksesta kysymys. Ja Zinzino on yhtiöstä sen verran, että yhtiö on perustettu vuonna 2005 ja listattu Ruotsin pörssiin ja on keskittynyt tänä päivänä vahvasti testipohjaisen ravitsemuksen äärelle. Eli se on meidän perustehtävä. Ja tarve muuttaa ja halu muuttaa maailmaa ja ihmisten terveyttä. Ja tänä päivänä terveyteen liittyvät haasteet on räjähdysmäisesti lisääntynyt ja yhtä kaikki ihmiset puhuvat terveydestä nyt tosi paljon. Ja haasteet tosiaan on lisääntynyt ja yksi vaikuttava tekijä on meidän ravinto. Meidän ravinto ei ole enää sitä, mitä me ollaan saatu silloin aikojen alussa ja tämä ravinto, mitä me ollaan saatu, on tämä luontoäidin ravitsemus, joka on sisältänyt kaikkia mikroravinteita, fytoravinteita just oikeassa suhteessa niin, että ne parhaalla mahdollisella tavalla imeytyy meidän elimistöön. Tänä päivänä me syödään tällaista ihmisen tuottamaa ruokaa, tehotuotettua ja hurjasti prosessoitua ruokaa. Ja tänä päivänä itse asiassa ihan perehdyin tuohon rasvahappoihin ja niiden merkitykseen. Kasvirasvoja saadaan hurjan paljon enemmän omega-6, joka ei välttämättä ole meidän terveydelle ihan hirvittävän hyvä asia, varsinkin kun se suhde on niin valtavan iso. Eli nyt kun mä puhuin jo tuosta suhteesta, niin meidän terveyden tila voidaan oikeastaan arvioida sillä tavalla, että se on meidän rasvahappojen suhde ja solukalvojen tila määrittää hyvin pitkälle meidän terveyden ja myös sen immuunipuolustuksen. Ja tiede lähti selvittämään tätä rasvahappojen suhdetta. Ja meidän DNAssa tämä suhdeluku on 1:1. Ja kun me saadaan tänä päivänä tätä omega-6 liian paljon, niin oli tarpeen selvittää, että kuinka paljon kestää olla tuota omega-6
suhteessa tuohon omega-3, että se tulehustila ei tule päälle. Ja tiede löysi tämän 3 suhde yhteen, ja sen jälkeen tämä arvo muuttuu kehon hiljaiseksi tulehdukseksi. Ja siitä on haittaa sitten meidän erilaisille autoimmuunisairauksille, lihavuuteen, yhtä lailla nivelkipuihin. Tässähän näitä tietenkin onkin. Eli aivoterveys, kognitiivinen terveys, oppiminen, muistaminen, keskittyminen, mieliala, sydänterveys, iho menettää kimmosuutta, mutta sisäelinten toiminta heikkenee. Eli sisäelimet on meidän eräänlainen puhdistuskoneisto. Ja tämä puhdistuminen ei toteudu, ja se synnyttää sitten ikääntymisen, mutta myös sen painonhallinnan haasteen. Ja lihas- ja nivelkivut on yksi. Ja nyt se immuunipuolustuksen tila on merkityksellinen siltä osin, että kun meidän solukalvo on kuonaantunut ja tulehtunut, niin se ei pysty puolustautumaan enää ulkoisilta haitoilta. Ja se hiljainen tulehus pitkittyneenä käynnistää tai nakertaa sitä meidän immuunipuolustuksen tilannetta. Ja mitä se tarkoittaa tosiaan tällä solutasolla, eli siellä ihan pienimmässä osassa ihmisyyttä, niin se tarkoittaa sitä, että solukalvon pinta on tosiaan kova ja jäykkä, jolloin meidän solut ei saa ravintoa eikä sieltä poistu ne kuona-aineet. Eli solujen uudistuminen on sellainen, että ne ei pääse uudistumaan nämä solut. Kun taas sitten soluaineenvaihunta toimii tosi hyvin silloin, kun solukalvon pinta on elastinen ja joustava. Ja nyt kysymys kuuluukin, että kummallas puolella sä oot? Ootko sä pinnan yläpuolella vai alapuolella? Mun historia ja tausta oikeastaan tähän testipohjaiseen ravitsemukseen oli sellainen, että immuunipuolustuksen näkökulmasta ihan lapsesta asti mä oon varmasti ensimmäiset 15 vuotta ollut jatkuva lääkärin potilas ja immunipuolustuksesta oli kysymys ja allergiat ja iho-oireet oli yksi esimerkki niistä, mutta myös suolisto-oireet. Sitten tämä työuupumus, mikä tuli nyt aikuisiällä, niin siihen mulla liittyi sitten muistamisen kanssa haasteita ja suoliston kanssa ongelmia nivelkipuihin. Ja meillä on testi. Rasvahappotesti, toi balance-testi. Meillä on muitakin testiä, pitkäsokeritesti ja D-vitamiinitesti. Itse asiassa nyt on erityisen hyvä aika ottaa, kun ollaan siirtymässä kevättä kohti, toi D-vitamiinitestiarvo. Eli 4 kertaa vuoteen on hyvä tsekata tuo testi D-vitamiiniarvoilla, koska sen merkitys meidän immuunipuolustukseen on äärimmäisen tärkeä. Ja tämä D-vitamiinitesti on ihan niin kuin tämä pitkäsokeritesti, rasvahappotesti on tosi näppärä ottaa pari tippaa verta ja pari viikon päästä sitten testitulokset saadaan netistä. Testi on anonyymi ja sieltä ei kysytä edes nimeä. Testi lähetetään tänne Vitaksen laboratorioon. Ja silloin alkuun itse asiassa pakko mainita tämäkin asia. Silloin kun Zinzino toi tämän testipohjaisen ravitsemuksen vuonna 2011 markkinoille, reilu 10 vuotta sitten, niin tähän oli ihan mysteeri. Ja heräsi epäilyä, että mistä tässä on oikeasti kysymys. Että onko tämä joku huijaus tai mikä ikinä, mutta tämä testihän ei ole Zinzinon oma, vaan tämä on Vitas-laboratorion, joka on Norjan tiedepuistossa, tämä Labra,
jonka asiakkaana Zinzino on yhdessä muiden lääketieteellisten tutkimuslaitosten ja yliopistollisten sairaaloiden. Ja he ovat erikoistuneet nimenomaan tähän kuivaveritestaukseen. Ja tällä hetkellä näitä testejä on tehty yli 1,2 000 testiä. Eli tänä päivänä kukaan ei enää kyseenalaista tätä testiä, eikä myöskään meidän tuotteita, koska todistetusti ne toimii. Ja haasteenahan tässä on se, että meidän koko maailma on aika lailla epätasapainossa. Meillä Euroopassa tilanne on paras koko maailmasta, ja siellä meillä on 5% arvot kunnossa. Ja tosiaan testit löytyy sieltä zinzinotest.comista. Sinne naputellaan koodinpätkä, joka löytyy siitä testistä. Ja sieltä sitten avautuu 21-sivuinen raportti. Ihan sama asia löytyy sieltä D-vitamiinitestistä, eli sieltä näkyy ne D-vitamiiniarvot. Ja testitulosta voidaan seurata ja käytetään näitä tuotteita, niin 4 kuukauden päästä uusinta testi, joka kertoo sen, että missä tilanteessa sun arvot on sen jälkeen. Meillä on oma tuotanto, tutkimus ja tuotekehitysyksikkö. Ja ehkä nostan tässä nyt tämän Ulla Eiden. Hän on Bioactive Foodsin perustaja, joka on ollut kehittämässä meidän kärkituotetta, eli Balance Oilia, omega-valmiste, joka sisältää kalaöljyä pienistä kaloista ja sitten varhaisen sadon oliiveista oliiviöljyä. Ja tämän tuotteen se salaisuus on itse asiassa nämä polyfenolit. Eli nämä fenoliset yhdisteet on antioksidantteja, jotka auttaa paitsi sen öljyn imeytymisessä, myös sinne tulehtuneeseen kehoon tai soluun, ja sitten myös sen öljyn säilymisessä. Eli 35 tuntia tämä öljy säilyy meidän kehossa härskiintymättä. Ja sitten nämä muut öljyt alkaa härskiintymään sit välittömästi pikkuhiljaa. Ja tämä Balance Oil on siis valmiste, joka on ollut aiemmin apteekissa myynnissä. Tätä otetaan painokilojen mukaan ja lapsilla iän mukaan. Tästä on eri versioita, kapseliversioita, sitten on vesiliukonen eli veteen sekoitettava ja sitten vielä vegaaninen. Meillä on sertifikaatit näille, eli öljyillä on toi urheilijoiden sertifikaatti. Urheilijat on yksi meidän kohderyhmistä, eli ei aiheuta mitään dopinghässäköitä. Meillä on vastuullisen kalastuksen sertifikaatti, toki muitakin, mutta sitten tämä GMP-sertifikaatti on apteekkituotteille tehtävä sertifiointi, koska se tarkoittaa sitä, että ulkopuolinen taho selvittää sen tai tutkii sen, että vastaako se sitä, mitä purkin kyljessä luvataan. Eli tämmöiset sertifikaatit. Itselle oli tärkeää, että nämä on vapaita geenimuunnelluista raaka-aineista tehty. No mitä, kenelle ja miksi? Vauvasta vaariin. Immuunipuolustus, aivoterveys ja sydänterveys. Erityisen tärkeä raskaana olevat äidit. Erityisen tärkeä. Ihan jo sen raskaaksi tulemisen, koska siihen tarvitaan sitä solujen uudistumista. Eli tässä on 18 terveysväitettä tuosta öljystä, aivot, sydän, immuunipuolustus ja sitten muutama nosto verenpaineen, verensokerin ja verensokerin tasapainotus. Verenpaine, kolesteroliarvot ja verensokeri sotkeutuu sanoissakin. Ja 4 kuukauden päästä lähes kaikilla arvot on
3:1 tai alle. Sen lisäksi meillä on muita tuotteita, mutta öljyn tärkein tehtävä on taklata se hiljainen tulehus kehossa, joka vaikuttaa meidän immuunipuolustukseen tosi merkittävästi. Ja suolistokuitu, me tarvitaan 25-35 grammaa päivässä kuituja. Tässä kuituvalmisteessa on 8 eri kuitua. Keskimäärin me saadaan semmoinen 4-8 grammaa päivässä ja 1-2 erilaista suolistokuitua. Ja sitten meidän ehkä maailman nerokkaimmaksi fytoravinteeksi on tämä sanottu. Eli Extend Plus, tässä on fytoravinne, joka pitää sisällään 21 eri vitamiinia ja hivenainetta. 4 kapselia vastaa 800 grammaa kasviksia. Ja tällä on nyt immuunipuolustusta vahvistava vaikutus. Toki nostaa energiatasoja ja vaikuttaa luitten ja nivelten toimintaan, mutta erityisesti se immuunipuolustus. Tämä on sitten sellainen valmiste, jota voidaan myös toi kapseli purkaa ja sekoittaa veteen halutessaan. Eli tässä on meidän terveysprotokolla, jossa on se hiljaisen tulehuksen ehkäisyyn tämä öljy, sitten on suolistokuidun, eli palauttaa meidän suoliston normaalin mikrobiomin, joka tarkoittaa oikeasti sitä, että meidän suolistokin on osa meidän immuunipuolustusta. Tosi tärkeä osa. Ja sitten on tämä fytoravinne Extend Plus. Ja sitten jos on unen kanssa haasteita, niin sitten sahrami-uutteesta valmistettu vivaa. Ja sillä on stressiin, yöuneen ja mielialaa kohottava. Ja nyt mä haluan nostaa täältä vielä 2 tuotetta, jotka vaikuttaa immuunipuolustukseen. Eli kauran beta-glukaanista tämä Protect, tosi vahva immuunipuolustukseen vaikuttava aine. Eli siinä kohtaa, kun alkaa vähän kurkussa tuntumaan kipua tai vähän kuumottaa, niin ohimoita, niin siinä kohtaa tämä Protecti vain naamaa ja peito alle mennään ja nukutaan yö yli ja aamulla aika usein sitten flunssa ja flunssa ensioireet on jo ohi. Ja sitten tämä toinen immuunipuolustukseen vaikuttava, josta mä tuossa jo mainitsinkin, niin on tämä Zinosyne D-vitamiini. Jäkälä uutteesta tehty ja siellä on 4 magneesiumin lähdettä myös. Mutta nyt mulla on linjoilla siellä Tarja Varis ja mä kutsun sut tähän, niin kerro vähän Tarja niistä sun kokemuksista, minkälaisia kokemuksia sulla on ollut tähän immuunipuolustukseen liittyen? Tervehdys vaan kaikille minunkin puolesta, kaikille linjoilla olijoille. Mä olen täältä Vaalasta ja Johanna pyysi mua tähän puhumaan omia kokemuksia Cinsinon tuotteista versus immuunipuolustus. Ja mä olin ensiksi, että ei mulla ole mitään semmoista, mitä mä voisin kertoa, mutta itse asiassa sain vielä lisäpointteja tuossa, kun kuuntelin tuota Johannan esitystä, että no onhan mulla, että kun mulle on esitelty Cincino ja mä oon lähtenyt käyttämään näitä tuotteita joulukuussa 2020 ja kun muistaa ennen sitä aikaa, Johannakin muistaa sen, että mä oon ollut mestari ottamaan päikkäreitä vähän joka paikassa, että mä oon ollut aika väsynyt silloin varmaankin, nyt ei enää muistakaan sitä aikaa.
Eli mulla on todellakin varmaan ollut se hiljainen tulehus kehossa. Mun eka tuo rasvahappotasapainotestin tulos, Balansoidin testin tulos oli 8,5 suhde yhteen. Eli kyllähän siellä on ollut sitä hiljaista tulehusta. Ja mulla on ollut astmalääkitys siinä vaiheessa. Mutta nyt mun on viimeisimmän testin tuloksen, rasvahappotestin tulos oli 1,7 suhde yhteen. Ja mä oon paljon enemmän, mä oon energisempi, mä en enää nuku niitä päikkäreitä ja nukun paljon paremmin yöunet. Eli mä oon käyttänyt balansoilia, extendiä, D-vitamiinia ja tarvittaessa sitten sitä vivaa. Ja myös tietenkin tuota kuitua. Ja mä mietin sitä, kun Johannalle sanoin, että ei mulla ole kokemusta näistä, niin mä mietin sitäkin ja juteltiinkin Johannan kanssa, että sen sairastamisenkin ja tuommoisen flunssankin, niin kokea vähän eri tavalla. Eli mä ainakin koin sen niin kuin semmoisena elimistön puhistusreaktiona, että niin kuin Johannakin sanoi, että protektia ottaa ja sitten nukkuu yön yli, niin mä laitan vielä villasukat jalkaan ja otan silloin ne päikkerit ja annan tavallaan elimistölle luvan levätä silloin, niin se voi mennä aika hyvinkin nopeasti ohi. Mutta sitten toisaalta mä ajattelen myös niin, että tämmöisenä astmaatikkona ja köhijänä, niin mitä enemmän sieltä limmaa nousee tuolta keuhkoputkesta, niin sitä puhistavampaa se on. Että sen voi ajatella myös sillä tavalla, että se on elimistön oma puhistusreaktio. Ja niin silloin se ei tunnu edes niin pahalta välillä sairastaakaan, vaikka en mä kauhean usein kyllä nyt sairastakaan nykyään. Ja Kyllä, tosiaan astmalääkityksen on saanut jättää pois. Se on iso asia kanssa. kyllä. Joo, nämähän on näitä tulehuksellisia oireita kehossa. Tosi hyvä mulla tuli tuossa mieleen joku asia tuohon sun kommenttiin tuosta kehon luonnollisesta puhistumisesta, joo, kyllä. Mä ajattelen vähän samalla tavalla, että keho on eräänlainen, silloin kun se sairastuu, niin se on joku puhistusreaktio siitä ja merkki muutoksen tarpeesta ja hyvä niin, mutta että nyt sitten vaan pitäisi sit pysähtyä ja ottaa vähän nappia naamaan ja näin. Mutta hei, kiitos Tarja. Tämä oli hyvä kokemus sulla. Ja nyt mä käyn läpi vähän näistä tuotteiden hinnoista tällä hetkellä. Elikkä öljytestien kanssa 2 testiä, 2 isoa, 2 pientä pulloa. Tämän hinta on 530 €. Ja nyt yhtiö on rakentanut tällaisen mahdollisuuden, ylipäätään toi 1 testi. Eilen kuulin, että Tampereen yliopistollisesta sairaalasta tämä saadaan 300 €. Kun lähtee ottamaan sen jatkotilauksen, koska veren punasolut uusiutuu 4 kuukauden välein, eli joka tapauksessa sitä tuotetta on käytettävä, että ne arvot ehtii muuttumaan, niin vähintään se 4 kuukautta. Ja kun lähtee tämän 6 kuukauden jatkotilaukseen, se on 41 € kuukaudessa, ja tämän aloituspakkauksen hinta saadaan puristettua sitten 198 € hintaan. Eli tämmöinen tarjous tästä hiljaisesta tulehuksesta ja kaikkiin jatkotilauksiin tulee nyt 17.4. asti tämä ihoseerumi ja tämän arvo on 116 €. Eli aika huikea älyseerumi, joka toimii kuorintavoiteena, päivä- ja yövoiteena
naamiona ja autonkorjaajan palo- ja pykimishaasteisiin, vauvan vaippaihottumiin, ihan hurjan paljon erilaisia käyttötarkoituksia. Tämä on tosi hyvä tarjous tässä meille. Sitten jos haluaa lähteä hakemaan tämän koko protokollan, eli ottaa myös tämän kuidun ja sen fytoravinteen, niin tämän hinta 706 €, ja tämäkin me saadaan rutistettua hinnasta alas, jos sitoutuu tuohon 6 kuukauden jatkotilaukseen, se on kuukausihinta 103 €, ja tämä aloituspakkaus on sitten 322 €. Ja sitten D-vitamiinin, jos tähän haluaa lähteä, niin aloituspakkaus on 122 € ja jatkotilaus 15 €. Eli tällä paketilla tähän tuli vielä tämä Viva, eli se oli sitten kokonaishinta 747 € ja siihen 132 on tämä jatkotilauksen hinta ja tämä aloituspaketti 351 €. Ja sitten en voi olla mainitsematta tästä, että jos sä vinkkaat kaverille, niin kun sä saat 4 kertaa suositeltua kavereille, jotka tilaa 4 kertaa sun tilauksen arvon, niin sä saat omat tuotteesi postikulujen hinnalla. Ja nyt joka kutsui sut tänne linjoille tai joka lähetti tämän tallenteen sinulle, niin kun tämä kiinnosti, niin ota yhteyttä siihen, joka kutsui sut linjoille tai antoi sulle tämän tallenteen, niin ota ihmeessä häneen yhteyttä, niin pääsette tekemään sulle tilauksen. Ja muista se ihoseerumi, 116 € on sen arvo, niin se kyllä kannattaa ottaa nyt kevääseen. Se on äärimmäisen hyvä tuote meidän tuoteperheessä. Ja nyt tässä kohtaa mä sanon, että kiitos paljon mukana olosta ja kiitos kun jaksoit katsoa tämän tallenteen. Oikein mukavaa illan jatkoa ja pysytään terveenä ja pidetään itsestämme huolta. Kiitos.